Ei tämä ole mitään rakettitiedettä, mutta se mikä on minun mielestä kaikista tärkein, millä tehdään lisää myyntiä, saadaan asiakkaat tulemaan nuvesti, niin on se palvelu laadukas. Nytkin mulla on pari sesonkityöntekijää tässä näin, niin ensimmäisenä, että jokainen totta kai palvelu on mulla. Tervehdyttää ja huomioidaan ja sitä pitää olla hyvää kampaa, koska meillä pitää hymyillä paljon. Ja se on tosi tärkeää se palvelu, että sitä ei, se pitää opettaa, tai joillakin se on sisäisyydestä luontaista. Sitten meillä on tulee noista tuollisista turkoulumeista tulee sitten muuta kokoomaan. Sieltä saa lihapullia ja pastaa ja kaikkea semmoista. Mutta sitten erikoiskahvit meillä on aika isossa osassa. Joulu, tammi, helmikuu. Meillä ollaan Meiran tämmösen niinku tehostetun näkyvyyden paikka. Tai olla sekaan Meidolla näkyvämpää paikkaa tämän pohjoisen kanssa. Ja me myydään joulu, tammi, helmikuu. Kuussa myydään. Johtuen siitä, että meillä on keski-eurooppalaisia matkalaisia, varsinkin koko on ainoa paikka, joka tekee käsityönä ja on varmasti tuore paikka ja he osaa arvostaa sitä. Me ollaan uudemmin. Toukokuussa me silloin vapun jälkeen vietämme noin viikon semmoisen huoltotauon, että kannattaa kaikki kahvet pihalle ja siivottaa ja vahataan ja ikkunat pestää ja laitteet huollettaa, nyt kun kyllä lähtee uunikko teillään huoltoon ja pahvinkoneet ja kaikki. Ja no sitten seuraavaan vuotta se on pian varmaan valmiina. Kyllähän opiskelijan kanssa monesti sitten katsotaan, että jos hän joku viikon aikana tekeekin vaikka vähän reilummin tuntuu, niin sitten hän joutuu tässä sen kappalta ja käy vaikka laskemassa ja liittämässä. Ja ranskalaiset ei välttämättä puhu englantia vaikka osaisikin. Ja sitten hollantilaiset, mikä meillä on nyt tosi iso ryhmä myöskin, niin ne on hyvin kielitaitoisia. Ja mitä se englantilaisuus on? Kyllä, hanskataan.